Me näytetään teille Kurun kanssa, miten tehdään korkea ja turvallinen selkäreppu. Aloitetaan sillä tavalla, että laitetaan toinen puoli liinasta oman olkapään yli, toinen tänne kainalon alle. Ja katsotaan, että se liina on hyvin täällä lapsen ja itsen välissä, että se pysyy hyvin sillä pussissa. Sitten tehdään tähän solmu, näin. Kiristetään se, että lapsi pysyy siellä hyvin jo pelkästään tässä näin. Sitten otetaan tämmöisenä köytenä tämä toinen puoli. Laitan joko tästä näin jalan päältä ja toisen alta. Tai sitten molempien päältä näin. Mä tykkään tehdä näitä. Sitten otetaan toinen puoli tästä. Laitetaan se oman olan yli. Ja ristiin täältä lapsen selän päälle. Hypitään vähän, että tulee tiukasti. Tehdään solmu tähän eteen. Näin. Lopuksi levitetään tästä olkapäältä, että ne on mukavasti se liina, eikä se paina mistään kohdasta. Ja voi vielä tätä solmua vähän säätää, että se tulee hyvään kohtaan.